haastattelussa Neftehimi Knisinkamskin hyökkääjä Mikael Ruohomaa. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Mitäs Mikael Ruohomaan kesään kuuluu? Kovaa treenaamista ja Imatralla oleskelua. Kausi lähestyy kovaa vauhtia. Teikäläisilläkin uudet haasteet KHL:ssä Neftehimikin paidassa odottaa. Miltä tämä uusi joukkue ja seuraa ensipurasulta maistunut? Aika hyvältä on maistunut. Et siinä on tosi nuori ja nälkäinen hyvä joukkue. Ja ihmiset on tosi ystävällisiä ja mukavia. Et mukavaa lähteä uusiin haasteisiin. Minkälaiset odotukset sinulla on ensimmäiseen KHL-kauteen? Silleen, että saataisiin ehjä kausi tuon suomalaiskolmikon kanssa ja sitten totta kai, että pystyttäisiin tulosta tekemään, että sitähän sinne lähdetään tekemään. Viime kaudella pelasit Oulun Kärpissä isossa roolissa, olit avainasemassa, kun Kärpät voitti Suomen mestaruuden. Minkälainen kausi tuo noin jälkikäteen ajateltuna omasta mielestä oli? No, mieleenpainuvin kausi, mitä tähän mennessä on ollut ja tietysti ikimuistuisin tekee sen mestaruus ja huippuketju, missä sai pelata, niin lähdetään ensi kaudessa tekemään samanlaista. Sinun tiesi KHL ja maajoukkue pelaajaksi sekä Suomen mestariksi on ehkä ollut vähän pitempi kuin muilla. Olet ponnistanut Suomisarja ja Mestiksi kautta liigaan, niin minkälainen vaikutus esimerkiksi nimenomaan Mestiksellä on ollut teikäläisen uraan? No tietysti suuri, että se tavallaan oli vähän pakkokin mennä sitä reittiä, koska jätin sen homman kesken silloin junioreissa ja sitten sain uuden kipinän sitten myöhemmin, niin Mestis on ollut sitten sitä kautta niin tosi hyvä ponnistuslauta ja se on hyvä sarja pelata ja sehän on kaikki on itsestäkin, että kuinka paljon olet valmis tekemään ja uhraan sen homman eteen ja kuinka paljon olet valmis laittaa likoon siinä mielessä, että olet urheilija ja elät sitä ja meet sitä unelmaa kohti, niin se on kaikki itsestä kiinni kuitenkin. Täällä Imatralla nykyisin myös pelataan Mestistä ja sitä kautta seurataan Mestistä paljon, niin minkälainen sarja tuo sinun mielestä oli? No sarja oli puoli ammattilaissarja siinä mielessä, että kaikilla ei tietysti mahdollisuutta ollut ihan koko päivän työkseen sitä tehdä, mutta sitten taas tasoltaan niin kuin tosi hyvä. Että semmoinen, mikä valmistaa varmasti sinne liigaympyröihin ja antaa ainakin sen mahdollisuuden, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin se on sit täysin itsestäkin, että kuinka paljon olet vaan valmis tekemään. Olette uuden joukkueen kanssa tosiaan täällä Imatralla leireilemässä, niin minkälaiset olosuhteet ja puitteet täällä on ollut tekeläisen näkökulmasta? Tosi hyvät on puitteet. En näe mitään semmoista, etteikö täältäkin jääkiekkoilta voi ponnahtaa maailmalla. No teillä tuossa Neftehimikissä joukkueen valmennus sekä suurin osa pelaajista on venäläisiä, niin kuinka tuo kommunikointi onnistuu tuolla muiden pelaajien ja valmennuksen kanssa esimerkiksi pelitavasta ja muusta puhuttaessa? No valmennus puhuu aika hyvinkin englantia. Sitten mitä noihin pelaajiin tulee, niin venäläiset puhuu venäjää, mutta sitten siellä on pari tsekkiä ja yksi venäjän kanadalainen, joka sitten puhuu englantia, niin he pystyvät tulkkailemaan sitten. No minkälainen apu ja tuki se on sinulle itsellesi, että joukkueesta löytyy muitakin suomalaisia? No ihan mielettömän iso tuki sille, että ehkä antaa sitä pientä turvaa lähteä itselläkin ensimmäinen ulkomaankomennus, niin mukavaa, että tulee kaksi suomalaista ja sitten kun on vielä, niin pirun hyviä pelaajia, niin on mukava lähteä. Kiitos haastattelusta Mikael Ruohomaa ja mukavaa loppuleiriä tällä Imatralla ja oikein paljon tsemppiä tulevaan KHL-kauteen. Hyvä, kiitos.